Oliko Pertti Manninen puhe? Joo. Keski-Suomen ulosottovirasto Kallioinen, terve. Terve. Kuule, tässä rupesin käsittelemään sun vapaakuukausianomusta ja hakemusta. Ja tässä on sitten sellainen, että olet hyvin kirjoittanut tätä auki, mutta mun täytyy saada kaikesta jonkinlainen kirjallinen todennus. Mitä sä tarkoitat todennuksella? Elikkä siis pitäisi olla, elikkä niin kuin kuntoutushommasta, niin tulisi olla se lähete. Elikkä mistä sitä lipusta. Se matkalippu on tavallaan, se seutulippu on suoraan niin kuin kytköksissä. Jos eläkeläinen, niin sulla ei niin kuin työn kulku ja tämmöiseen ei ole sillä seutulipulla niin kuin tarve. Niin, mutta eli nyt pitäisi saada se joku todennus, että sun pitää käydä kuntouttamassa sitä polvea. Jos mietit tilanteen, että tämä nyt on karrikoituna tämä tilanne, mutta mä selitän tämmöisen esimerkin teille, että jos vaikka joku hakee täältä rajoitusta tai vapaakuukautta niin sen perusteella, että hän käy hierojalla. Niin. Jos ei hänellä ole lääketieteellistä syytä käydä siellä hierojalla, niin emme siinä vaiheessa sitä voida huojentaa sitä. Joo, eli se ei ole sairauden sen suhteen. Mun täytyy tilaa sitä aika sieltä ja yrittää. Ruokapöydän tuolista ja hän voi huomioida tavallaan niin rajoittavana tai vapaan kuukauden perusteella. Se ruutu on niin pieni, että... Mä en voi silleen, täytyy mennä lähemmäs telekkaria sitten. Se on semmoinen vähän niin kuin mukavuustekijä, että se ei ole niin kuin... Eli niin kuin ymmärrätte, niin velat pitää maksaa ja velat pitää hoitaa, niin tämä voi antaa semmoiseen huojennusta, että te ostatte 46 tuuman telkkaria. Mä nyt ostan niin kallista telkkaria, toi maksoi 100 tuossa aikoinaan, kun se oli enempää ei ollut rahaa. Tämä on joku 7-18 tuuman, mikä lienee, mutta on se tietenkin silloin pitänyt ostaa sitä, jos olisi ollut enempi, niin vähän isompi, niin olisi ollut sitten. Mutta se on se, mikä se on. Mutta miten ne muut sitten, vähän rupeaa hakemaan, mutta miten mun piti sanoa, lähinnä sitä, että selostaisi, minkä takia se vapaakuukausi ei tule sitten ilman tämmöisiä. Vapaakuukausi ei tule sen takia, kun mä voin tuossa katsoa noita teidän tietoja, niin... Mutta onko sillä nyt mitään merkitystä? Tämä yritän sanoa, kun mä saan 100-120 sosiaaliturvaa, siis tätä perustoimeentuloa. Suurin piirtein mitä te tienaatte, eli teillä noin 1,300 € kuussa tulee, niin eli se on mieni, että se asuu myöntään teille kyllä vapaa kuukaudet. Mutta se, että mulla pitää olla ne niinku faktat, niinku laki sanoo, että mä en voi semmoista tehdä, että te ilmoitatte mulle summia ja kirjoitatte. Te olette hyvin kirjoittanut auki toi ja mä ymmärrän sen tarpeeseen. Se johtuu siitä viime vuodesta, tai mulla on ollut vuosi sitten, muistaakseni oli vapaa kuukausi. Ja silloin sitä piti kirjoittaa auki. Ja sitten mä ajattelin, että mä kirjoitan etukäteen auki sitten. No, niin. se on kaikista paras tehdä kerralla kunnolla, niin tästä moneen kertaan tehdään ne. Joo, niin en mä osaa, onko sillä sitten mitään merkitystä niillä että... Ja välttämättä, ne silmälasit on erittäin välttämätön. Joo. Niin, niistä mä tarvitsisin niitä ostospaa kuukauden, niin mä pystyn näyttämään ne silloinkin vielä arkistossa, että te olette toimia, palautan sitten rahan teille. Joo. Mutta se, että onko se tässä kuussa vai onko se ensi kuussa, niin sille ei varmaan ole mediviä sitten. Ei siinä periaatteessa, eli mulla riittää se... kuussa vuokra vai jotain tämmöistä. Mä siitä jotain 40 asumistukea. Ja siis eihän mulla käteen jää rahaa. Mä en oikein... Se on sitten tuo eri. Te voitte sillä perusteella hakea semmoista pitempikestoista huojennusta, että jos teidän asumiskustannukset on korkeat. Niin. Eli jos teillä nyt on periaatteessa ihan tulosta, niin vähän puolet menee vuokraa. Noin sanot, siis toi tarkoittaa, en mä edes ole laskenut, mitä mun tulot on, siis kun kaikki menee. Siis kun mä tarkoitan, että onhan mä kuukausittain tekee sen ilmoituksen sinne, laitan pankkitiliotteet tuolle sosiaalitoimistolle ja sanon, että
ja sähkölaskun, niin mitään muuta taas sieltä, niin jälkeen ja vuokramaksun jälkeen. Että siis mä tarvitsen sitä. Niin, tota, niin mikä sitten on se mielessä, että sosiaalitoimisto päättää suhteesta. Siinä vaiheessa me voidaan huojentaa kuukausittain ulosottoon tulevaa pidätä. Jos katsotaan nyt, jos mä ohjata teitä siihen, että te laitatte sen rajoitushakemuksen. Niin. Mikä sillä rajoitusmenettelyllä. Totta kai mä alistun tästä. On mikä menee pakkaan eläkkeessä. Niin. Mutta kun sitä pyytänyt kerran, sitä kai pyydettiin johonkin just ilmiin. Se, että tuo, mä oon pyytänyt sulta, kaikki. Sulta sitä lisäselvitystä, niin vähän niihin ja näihin ja siihen sun tähän. Niin No hyvä. Tota oli ihan kiva, kun soitit, tai hyvä, kun soitit. Kun mulla tuli jo välillä mieleen, että pitäisikö mun kysyä, että missä vaiheessa se on, mutta ei tarvitse. Joo, mä olin tuossa kipeänä, niin tämä on nyt sen takia vähän venahtanut tämä homma, että tota, ja Pääliönen nyt teki vielä oman lisänsä. Ja joo, ei tässä mitään tähän. Muuta, mutta tota, nämä nyt ei onneksi ole semmoisia, että maailma kaasuu niin kuin ihan heti, jos se nyt saman tien kerkeen. Semmoinen niin kuin ihan tiedoksi, että no, semmoinen muutama viikon käsittelyaika noilla, mulla on tässä se läpivirta. Ja mä nyt soitan saman tien ja kysyn tota, sitä sinne taas sitä. Joo, hyvä homma.